Helsingin Säätytalolla on hallitusneuvotteluissa hyvä henki ja miten voisi oikeastaan muuten ollakaan, kun kansliapäällikkölegenda Erkki Leuka Virtanenkin sanoi, että tähän asti täällä on vain rupateltu. No junaradoista on ainakin juteltu ja mikä siinä, kyllähän niitä tunnin junia mahtuu vaikka kolmekin, vaikka tuskin niihin kukaan ehtii kaikkiin ainakaan yhtä aikaa. Ja sitäkin voi tietysti kysyä, että mikä se semmoinen paikka on, mistä pitää tunnissa päästä pois. Mutta kuka muistaa Helsingin pisaran? 4 vuotta sitten muuan valtiovarainministeri Antti Rinne taisteli kovasti sen puolesta ja muuan Alexander Stubbsen kokoomuslaisten, itsensäkin ainakin Helsingin kokoomuslaisten kauhuksi torppasi. Huhut kertovat, että voimansa tunnossa olevan ja pian hallitukseen nousevan keskustan pelossa. SAK kävi alkuviikosta kertomassa tuolla Säätytalolla semmoiset rätingit, että yrittäjäporukka taitaa vieläkin kiipeillä seinälle ja joku taisi kysyä sitäkin, että missäs vaaleissa se muuten SAK olikaan ehdolla. Mutta ehkä demareille pitäisi käydä kertomassa, että yrittäjä se oli muuten Räätäli Halmekin. Ja eikö se Koskelan Akseli vanhemmiten ollut peräti MTK-miehiä, jos oikein muistelen. Sitä media kyselee koko ajan, että kuka saa minkäkin ministerin paikan. Sitä saakin kysellä ja vielä aika pitkään, koska mitäs siitäkin tulisi, että jos tuolla työryhmän puheenjohtajille kerrottaisiin, että tämä ministerin paikka tulee muuten meille tai menee muuten noille, siinä alkaisi hyvin pian käydä niin, että se mainittu työryhmän vetäjä alkaisi puolustaakin omia rahojaan eikä yhteisiä rahojaan. Sellainen on ihmisluonto. Ja sitten jos joku tajuaisi, että en minä saakkaan tätä ministerin paikkaa, niin kyllä se mielenkiinto siihen muuten loppuisi saman tien. Mikään ei näytä olevan tälle tulevalle punamultahallitukselle pyhää, kun nyt otetaan jo sunnuntaikin käyttöön neuvottelupäivänä. Tänään se maailma murenee kuin kauppojen aukiolla konsanaan. Paitsi, että se taisi olla Vanhasen porvarihallitus ja sitten Sipilän porvarihallitus perään, jotka tämän kauppojen aukiolon vapauttivat. Tai no, itse asiassa jos ihan tarkkoja ollaan, kauppojen aukiolohan olisi vapautettu jo aika päiviä sitten, jos ei eräs nimeltä mainitsematon kokoomuksen kansanedustaja olisi eduskunnan kirjaston jouluklökien jälkeen unohtunut sinne hissiin ja myöhästynyt äänestyksestä.